muuta kuin nää tuli Siilijärveltä ja 40 € pari. Mutta näihin pitää vaihtaa noin isomman männän tiivisteet, eli lähdetäänhän kuule Spede ruuaamaan taas jälleen kerran. Siinä olisi tiivisteet. No jos Kawasaki ZX6R:stä kun löytyi halvalla. Se on ainoastaan sopiva siihen isompaan mäntään, mutta siinähän se ongelma piti ollakin. Paljon nää maksaa? Taisi olla joku 15 €. Awesome. Ottaa ensin pois. Eikö? Hyvin napsu. Siitä lähtee. Mutta meillä onkin ne. Mä onkin urkki. Se on toi isompi tiiviste. Kyllä. Näissä on vielä ihan hyvät nää palat. Kyllä nää meille kelpaa. Kyllä näillä savake pysähtyy. Miten? Saako endoja heittää savakella sitten kun se on valmis? Häh? Ei saa. Menee rikki. Heti ihme kieltoja. No niin Spede, sulla on erikoistyökalu siinä. Tiesitkö Urkki, että ulkopintaa ei saisi vaurioittaa tässä männässä? Sen takia otetaan täältä sisältä kiinni. Totta kai mä sen tiesin. Luuletko Urkkia nyt ihan... Oliko se Brezhnev, joka sen opetti sulle? Ei, kun Gorbatsov. Ota toi kanssa tää pienempi pois. Meillä ei ole tiivisteitä siihen, ei sitten kannata ottaa. Teemme tietää, onko siellä tiivistettä, koska... Tosta näkyy, että tässä on. Onko siellä 1 vai 2? Tästä nimittäin... Tästä puuttuu toi ulompi. Ainut mikä puuttuu niin on toi. Päästiinköhän me sittenkin halvalla tästä hommasta? Kato, tästä puuttuu kans. Siitä puuttuu Iso. ulompi. Joo. Otapa se irti siitä. Mikä takia? No. Ne on remontoitu siitä. Nähtävästi. Ota tästä kanssa pois. Sekoitetaan nämä kaikki. Se on hyvä. Siitä otat pois sen kanssa. Kato siellä on. Noniin, sitten meillä riittää tiivisteet, eikö? Tiedän Urkki, että sä oot tommonen valtionpäämiehenä, niin sä oot luonnollinen johtaja, mutta sulla ei ehkä nämä käytännön asiat on niin hanskassa. Ja sen takia niin eiköhän me heitetään nää nyt tänne laatikkoon, ettei sekoiteta näitä keskenään enemmän. Ai jaa. Mutta silti niin mä haluan, että nuo pienemmät männät otetaan irti, koska mä uskoisin, että siellä ei ole kaikkia tiivisteitä talteen. No, Otan nyt ne pois vaan, äläkä selitä mitään. Aina kinaamassa. Sanotaan, viihdetaiteilijat on tommosia ihme kina. Keksiä sinäkin mukaan. Mikä presidentti sinäkin luulet olevassa? Kato, siellä oli tiivisteet. Onni. Taas säästettiin. Enkäs minä sanon? No niin, tunne takaisin se ja ota toisesta irti kanssa. No niin, vanha läpyskö pois. Näin saa. Voidellaan vähän tuolla jarrun esteellä näitä. Häh? Lykkimään. Niin. Oletko käynyt mua kansallispuistossa? No niin, ei muuta kuin läjää vaan. Joku Spede tai Urkki on. Näin. No niin, nyt on tiivisteet vaihdettu ja ei muuta kuin sinne odottaa uutta elämää. Se on täysin sille. Kato. Ei kanella. Muista toi näyttää vähän kapeammalta. No, katellaan. Nyt on nahapuri, jumalauta kun se soittaa kovalla, mutta ei se mitään. Vähän on oudosti noin kulunut tosta noin. Vähän sinertävää kanssa tossa noin. Hiotaan niitä vähän ja mitä sä teet? No, muistelin, että internetti kertoo, että näitä pitäisi liottaa tuolla öljyssä. No, ei muuta kuin öljyä.
omat konnuun ja niistä päälle. Joo. Nyt naapurikin rauhoittuvaksi. On sulla ihme naapureita, mutta no niin riittää jo. Nyt hölskytellään. No niin, ne imee siellä nestettä. Nyt hiotaan noita vähän. No niin, ja kytkimen kasaus. Tuossa on kasausohjeet. Ja ei muuta kuin lähdetään kaiveleen tuolta osia ja luultavasti niin pienen putsauksen jälkeen niin tämä osa kuuluu tuohon. Ei muuta kuin tästä edetään hieman vauhdikkaammin. No niin, siihen se meni. Jumalauta mitä settiä. Siis mikä noita naapureita oikein vaivaa? Pitäisikö meidän mennä näyttää miten homma hoidetaan? Ei vitsi. Ote jos toi väärinsoittaminen lopu, niin sitten nimittäin spede astuu kehiin.